Tonne mä en enää mene. Ällöttävä äijä. No niin, Musti, se on sun vuorossa. No niin. Tässä se nyt on, mun rakas pikkuveljeni. No, Mauri, esittelen nyt itsesi. Joo, Mauri. Joo, kun mä luulin, että tuli kaksi. Maukka näin tuttavien kesken. Ai, sori, kato. Mulla oli munan kädessä, kun te tulitte. Jaa, meillä oli Tukholmassa yksi kuvauskeikka, ja sitten meille tuli vähän ylimääräistä vapaata, niin me ajateltiin tulla tänne sua moikkaamaan. Mitäs sulle kuuluu? Ootko ollut terveenä? Oonhan mä jumpannut ja kaikki. No hyvä. Kuule, hei, mitäs luulet, kun me ajateltiin jäädä pariksi yöksi, että löytyisikö sulta pari mökkiä täältä meille? Mä tietysti maksaisin. Joo. Mitä, ihan yöksi vai? Niin, jos sulle sopii. Vai onko täällä täyttä? Paskat täällä ketään ole. Ja vaikka oiskin, niin kyllä tytöllä aina yksi mökki löytyy. No hyvä. Ja jos ei löydy, niin hän voi tulla vaikka mun mökkiin ja tehdään sen pieni sandwich. Oletko nyt ihan varma, että olette sukua? No, siis äiti ainakin väitti. Jos mä olisin sä, niin en ihan hirveästi mainita. Mun täytyy mennä kuselle. Onks täällä jossain vessaa vai pitäis täällä kyykki jossain pitun puskissa? Tuolla. Sulla on sit sana hallussa. Ai, anteeks vaan, teidän korkeuteen satui jotenkin loukkaamaan. Pyydän tuhannesti anteeksi. Jaha, niin. Ois sitten siellä. Mä siivosinkin sen ihan itse teitä varten. Mulla on pehmeä kuin vauvan pylly ja sileä kuin posliini. Sori nyt, kun mä haluan jotain hikistä ja paskalta haisevaa, mä ostan itselleni hevosen. Hei, et sä vois vähän rajoittaa? Mä nähnyt, mut arvaan kyllä, satana Bigfoot se oli. Mikä nyt on? No se yksi korilai täällä kyttäämässä. Nosti just sun peittoas ja kyttäs sun persettä sinulle tapilla. Takapuolta. Mitä se sitä nyt kyttäs? No mitä luulet? Maistaa sitä halus. Kato nyt, ettei se jättänyt siihen hampaan jälkeen. Sehän on ihan hullu. Me täytyy soittaa poliisille. Poliisille? Mikään poliisille tarvitsisi soittaa. En sä mitään tehnyt, kun nyt katteli. Täytyy meidän nyt jotain tehdä. Totta kai me tehdään. Huomenna me härnätään sitä niin, ettei se illalla tiedä, onko se lintu vai kala.
sen sanoisit, jos mä tekisin tosta sun perseestä sitteleni Stetsoni? Älä pelkää, eihän mä tosissaan. Ja eihän tää mun kupoli sinne mahtuisi, vaikka mä kuinka enkeis. Vittu kuule, sillä latella oli kuule hirvee pinttymä näihin yksarvisiin. Kerran se hoiperteli tänne hirveessä jurrissa ja piiston sen saatanan pyramidinkin tonkin nokkaan. Yksarvinen mukaan. Oh, saatanan sarvikuono. Mikä ihmeen yksarvinen? No joku saatanan satuolento, en mä tiedä. Tai mitäs se nyt kerran jurissakin mulle päässytti, että jos joku sellaisen joskus näkee, niin mukaan jotain toivoa elämässä. En mä ainakaan nähnyt. Hei, sulla... No, jokos täällä ollaan valmiita? Et sä meinaat tulla? Ei, Maria mököttää nyt, silloin uhma eikä. Mikään ei ole hyvin, grillioita ei käy ja makkarakin on ihan perseestä. Mitä te mulla siellä teette? Menkää nyt keskenään vaan. Oi, kun meidän Maria on sit marttyyri. Kukaan ei sitä tykkää ja se on niin rumaakin. Voi voi sentään, mitä me nyt sit oikein keksitään? Sä. Se pirun maukka, tai mikä se oli. Tuli mä vastaan silloin polulla, silloin illakomennin peskiin. Jaa, no mitäs sit? Kävikö se kiinni vai? Ei se mitään tehnyt. Siikas vaan kuin joku kiimainen puhveli. Kiimainen puhveli. No mitäs siitä? Lähtikö se perään? No mitäs luulet? Aivan järkyttävää. Tota mä en kyllä usko. Sä oot keksinyt koko ton jutun. Usko mun puolesta mitä huvittaa, mut tosi se on. Eikä ole. Tosiasia on se, että sitä mihinkään noussut. Siinä sä istuit ja nautit koko rahan edestä. No tämähän ainakin on ihan tosi. Siellä se apina odotti mua kieli pitkällä. Uskokaa pois vaan. Niin olkoon. Ei paha. Ainakin paras tähän mennessä. Mut ei oo tosi. Kattokaa se hikinä on. No mites sitten? Ihan tavallinen hikinahan toi. No, ehkä vähän värikäs. Ei muuten oo. Tuo on sellainen kansainvälinen homosymboli, että sä tiedät. Homosymboli? Eikä oo. Taas tonkin keksinyt omasta päästä. No missä koittaa? Satainen veto, että kohta se pyytää mua treffeille. Vaikka tonni, ei oo mustakin. When I see my baby. What do I see?